Joo, morjesta vaan. Nyt olisi tämän viikonlopun ainoassa juomatestissä tämmönen tuote. Elikkä Bacardi Oak Heart. Tai Oak Heart. Elikkäs maustettu viina kautta rommi. Tämmönen tuote. Oon jo pitemmän aikaa miettinyt, että pitäisiköhän ostaa. Pikkusen vähän semmonen tyyriin puoleen meikäläiselle prosentteihin suhteutettuna. Vähän semmonen varasia viina, nyt kun ei muutakaan halvempaa uuttuutta ollut, niin ajattelin, että ostetaan pois. Tullaanpahan tämä testattua sitten. Joo. Kyllä. Tässä on ihan hieno tämmönen muotoilu tai kuviointi tässä pullon kylässä. Tämä ei ole ihan tavallinen silleen pelkästään. Juu. Kyllä, kyllä. No rommihan saa tuoksua ainakin. Tietenkin. Yllätys, yllätys. Joo. Maistetta. Joo, semmonen... No, on tässä varmaan se tammitynnyri. Tai mikä se nyt on. Joo, kyllä. Tammitynnyrin aromi löytyy vahvemmin kuin ehkä normaalisti. Tai sitä on niin kuin korostettu tässä jotenkin. Joo. Ja sitten on aika semmonen makeampaa kuin mitä normaali tumma rommi. Makeutta, hedelmäisyyttä löytyy. Vähän puumaisuutta. Ehkä jopa semmoista kypsää banaania aavistuksen verran. Joo. Ihan hyvä makusta. Kannatti ostaa. Otetaan vielä toinen sotti. Nyt pannaan korkki jo kiinni. Kyllä. Joo, semmoinen tammitynnyrinen. Voisiko sanoa, että korostetun tammitynnyrinen maku. Hieman banaanisen vaniljainen tosiaan. Vaniljainen. Siis joo, kyllä vaniljainen itse asiassa. Siis banaanisen hedelmäinen piti sanoa. Mutta kyllä tässä sitä vaniljaakin on. Silleen niin kuin aavistuksen verran. Semmoinen kiva lisätwisti tuossa aromissa. Joo. Kolmivitosta lämmittää kohtalaisesti, joo, kyllä. Ei hyökkää päälle, mutta lämmittää. Joo, ihan siis suun mukaista tuotetta. Ei valittamista. Kohtalaisen makeahko. Tämä on makkeampi siis kuin normaali tumma rommi yllänsä. Joo, tässä minä toistan tätä samaa koko ajan. Semmoinen banaanimainen vivahde löytyy tästä mausta, kyllä. Ja vaniljainen vivahde myöskin, kyllä. Lämmittää hieman. Aika pehmeä ja niin poispäin ja niin poispäin. Plää, plää, plää. Ei toistata enää enempää samoja asioita. Mutta ihan suun mukainen, hyvän makuinen. Tai ainakin kohtalaisen hyvän makuinen. Ei mikään huippu, mutta ihan jees. Ihan jepa. Juu. Annetaan Bacardi Oak Heartille semmonen arvosana kuin maksimissaan 8/10. Juu.